Presidentti mielestäni korosti viisaasti diplomatian merkitystä näiden tämän päivän kriisien ratkaisussa ja varsinkin Ukrainan kriisin ratkaisussa. Hän taisi määritellä diplomatian niin, että se on mahdollinen ratkaisu mahdottomaan tilanteeseen. Mielestäni se olisi erittäin hyvä toteamus ja ohjenuora Suomellekin. Löytyykö sieltä rivien välistä jotain viestiä johonkin suuntaan? No, mielestäni tässä on presidentti käyttänyt toistuvasti hyviä puheenvuoroja, joissa hän on myöskin rivien väliä selventänyt, jossa Suomi on luonut omat kumppanuutensa pitkällä aikavälillä. Me luotamme diplomatian keinoihin myös kriisin keskellä. Ukrainan tilanne heijastuu koko Eurooppaan ja sitä kautta myös Suomeen, mutta Suomi ei ole osapuoli tässä kriisissä. Ja se on myöskin meidän kansanedustajien ja päättäjien tärkeä muistaa. Tasavallan presidentin puheesta nousi montakin näkökulmaa, mutta ehkä vahvasti ulkopoliittiselta puolelta tuli se selväksi, että tällaista niin kuin ulkopuolisten painostusten tai turvallisuusrakenteiden horjuttaminen pitää torjua. Ja siinä mielessä säilyttää se oma päätösvalta niin Etyjin kuin länsimaiden itsenäisten valtioiden osalta. Ja toki tähän liittyy voimakkaasti myös se diplomatia. Eli tätä diplomatiaa pitää käydä loppuun saakka vaikeassa tilanteessa ja niillä keinoilla saamme varmasti hyviä tuloksia aikaiseksi, kuten tähänkin saakka on saatu. Ja lopuksi täytyy vielä mainita se, että tasavallan presidentti nosti esille tämän positiivisuuden. Meidän täytyisi olla kiitollisia kaikista tilanteista, mitä tässäkin maassa näinä vaikeina aikoina on saatu yhdessä kokea. Ja tämä positiivinen asenne ja eteenpäin menemisen fiilis täytyisi säilyttää. Se oli mielestäni ihan hyvä havainto. Ehkä tärkein viesti, mitä tasavallan presidentiltä tuli, oli kiitollisuus, yhteisöllisyys ja luottamus. Hän nosti hienosti esiin sen, että tärkein puolustuslinja kulkee täällä omassa maassamme, oikeastaan meidän omien korvien välissä, että pitää luottaa toisiin ja arvostaa toisia ja jokainen tekee sen, mitä pystyy, niin omalta paikaltaan ja omien mahdollisuuksiensa mukaan. Eli kaiken kaikkiaan voi sanoa, että ehkä siinä oli semmoinen vakauttava viesti meille jokaiselle suomalaisille, että vaikka maailmalla nyt myllertää, niin muistetaan kuitenkin se, että millainen kansa ja kansakunta me ollaan, mitä me pystytään tekemään ja vaikuttamaan, ja huolehditaan myös siitä omasta asemasta niin Euroopassa kuin muualla maailmassa. Tasavallan presidentti Sauli Niinistön puhe valtiopäivillä oli kerrassaan erinomainen. Puheen punainen lanka kulki tässä kansan yhtenäisyydessä ja yksimielisyydessä ja samaan aikaan myös siitä, että vaikeistakin asioista voidaan yhdessä keskustella, etsiä yhteistä polkua erilaisista vaikeista ajoista kohti parempia aikoja. Mutta presidentti korosti myös Euroopan yhtenäisyyttä ja sitä, että yhdessä on etsittävä myös ratkaisuja tähän kriisiin, joka Ukraina ja Venäjän rajalla tällä hetkellä on. Ja pidän arvokkana myös sitä, että presidentti korosti myös demokratian merkitystä omassa puheessaan. Hän otti esiin myös aluevaalit ja matalan äänestysaktiivisuuden. Ja myös tässä yhteydessä muistutti meitä siitä, että kyseessä oli vasta ensimmäiset aluevaalit. Ja toivottavasti sitten seuraavissa vaaleissa äänestysaktiivisuus on korkeampi kuin näissä vaaleissa. Erinomainen puhe. Minua lämmitti kyllä se, että tasavallan presidentti Niinistö korostetusti painotti diplomatian merkitystä. Totta kai tosiasiat, realiteetit tunnustaen, mutta tämmöisenä maailman aikana, kun olen Suomessakin havainnut tiedotusvälineissä ja vähän muuallakin sitten, voi sanoa, että suoraan tämmöisiä sotahysteerikkojen kannanottoja ja nimenomaan Suomea koskien, niin on hyvä, että tällainen maltillinen, tasotteleva puheenvuoro kuultiin.